Olen eri mieltä Nalle Wahlroosin kanssa. Tämä ei ole kautta aikojen paras hallitus. Ja mä kerron teille nyt miksi. Aloitetaan vaaleista. Se oli suurin puhallus, mitä voi tehdä. Kerrottiin, että tasapainotetaan valtion talous. Sitä ei olla tehty. Otetaan tällä vaalikaudella velkaa näillä luvuilla 40 miljardia, mutta se tulee nousemaan. Tämä hallitus tulee ottamaan eniten velkaa kautta aikojen. Sen mä takaan teille. Koska talous menee alaspäin. Nyt on riidelty rasismista koko vaalikausi, eikä olla tehty mitään toimenpiteitä ja talous menee alaspäin koko ajan. Hallitusohjelmassa ei ole tarpeeksi asioita, jotka tekisivät sen, että saataisiin talouskasvua Suomeen. Se on unohdettu kokonaan. Ollaan satsattu junaan, joka kulkee 15 minuuttia nopeammin Turkuun, yli miljardi, ja muihin hankkeisiin ollaan myyty valtion omaisuutta ja satsattu semmoiseen, joka ei tuota mitään. Kasvua tarvitaan Suomeen, ja siihen olisi pitänyt satsata. Tämä on suurin katastrofi. Me velkaannutaan niin paljon, että joku päivä tulee joku, joka alkaa hoitaa meidän velkoja. Hyviä asioita hallitusohjelmassa on myöskin. Työelämän uudistukset on semmoisia, jotka on pakko tehdä. Mutta ne tulee vasta vaikuttaa hallituskauden lopulla ennen kuin ne saadaan laiksi. Ja talous menee alaspäin koko ajan. Se on se suurin ongelma ja sille ei ole tehty mitään.